Täällä mistäämme saamme starta Challi. Täällä porkkuus täppä. Voidaan vähän olmaporkku. Ja, då har vi den samiske statssekreteraren. Hon håller på att jobba med något förnuftigt, säger vi här. Ja, Manu. Ja. No, tuossa on alle vuotsi musta ehkä oksmaangas. Här går backen. Tuossa on alle pendli musta ehkä. Joo, tehty sä kiiritin no faali. No, Jähtsä moita ei koska. no. Täällä nuot on fetkal buotte ehkä. Joo, sanko perästä. No, Varka jo alle hiekki. no juu siisoosta, joo. Siellä. Ingen tiedä kun mitään. Mä ihmellä, no. Joo. Täällä Todjujuvon kuohtun ruossun. Moi saamme starta Challi. Tanolis sähtää porkat. No tämmöis sähtä porkastella voista muuten aitsu ollut mui ädmi, että lähdä kuohtun ruossa. Täällä on ollut roomissa saahtu avisan ja sosiaalimäärtien ja tekkellä. Olemme jopa ädmi maatallella till. Ja täällä on oktoporkuus chilikta. Ja täällä on joita mai misähti. Ja täällä maita ei annatte väkit. Tai ei se välti käy on lävälti. Tuota ei parikmaina. Ei voida mennä kukka. Onjekko tämän outomun, niin otti tuossa puolta tuolla ääntijuhmiin ja mahtuu. Ja on kyllä aina aipusihkari, että färtellä. Kun tätä vailu joksais. Mutta lopuksi annatte, kun ääntijuhmiin vielä keuhita mahtumilla loppa. Mutta färtellä ei så ofta lakaitu. Näistä hauristi farri pääs muisteli muotillillä.
mies, suora. Täytyy tokko tuolasti tokko ei se välttämättä mättässä. Ei se muistele, että päivän tullut puhuttu. No. Just mutta. Oihan niin, no. Obolaka Jan Olsen. Ganske mye og så litt til. Come on. Go. Okay.